Miten LED-valonauha juotetaan? Tarvitset juotostöitä varten juotoskolvin. Kolvin laadulla ei lähtökohtaisesti ole väliä. Seuraavaksi tärkeimmät asiat ennen juotostöiden aloittamista. 1. Käytä mahdollisimman kapeaa juotoskärkeä sekä tinaa. Muista myös työaseman tuuletus. 2. Pidä kolvi mahdollisimman kuumana ja varmista, että kolvin kärki on puhdas esimerkiksi palaneesta muovista. 3. Tee juotostyöt hyvässä valaistuksessa niin, että näet juotettavat alueet tarkasti. LED-valonauhan juottamisen vaiheet. 1. Vie ja pidä kolvin kärki kiinni siinä pinnassa, jonka haluat kolvata, esim. Kuparinen juotospiste. 2. Tuo tina kolvin kärkeä pitkin juotettavan pinnan ja kolvin saumaan. 3. Kun liität nauhaan johtoa tai nauhoja toisiinsa, juota tinaa molempiin juotospintoihin ennen juotosten yhdistämistä. Tässäpä kaikki tältä erää. Kanavaltamme ja sivuiltamme löydät jatko-ohjeita muun muassa LED-nauhan jatkamiseen.